Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Mulla tuli uusi paketti, uusi kello postissa. Se tuli Arnilta. He lähetti heidän uuden Alvar ja Aino Aalto malliston tutustuttavaksi. Ja käydään tänään tekemään pikainen unboxingi, minkälainen kello tuli. Vielä läpinäkyvyyden vuoksi tämä kello mä saan pitää tätä itselläni, eli se on silloin kaupallinen yhteistyö. Mutta mennään unboxaukseen. Eli ruvetaan läpi, mitä tätä löytyy. Ja tämä pahvilaatikko, sen sisältä löytyy yllätys, yllätys, toinen pahvilaatikko. Itse kellokotelo. Tämä on tämmössä lisä ulkopahvissa. Otetaan se pois. Löytyy kirja. Eli tämä on tosiaan Alvari ainoa piirustuksista, designista, inspiraatiota hakeva kello. Suunnittelijana tässä oli Harri Koskinen, eli on isot kotimaiset designin nimet. Harri Koskinenhan on paljon niinku Teollista muotoilua tehnyt, eli löytyy genelekkiä, löytyy laskuarjoajägerin rinkkaa, löytyy vähän vaikka mitä. Ja tuota, se on ottanut noita Alvar ja Ainoallon piirustuksia, niiden pohjalta lähtenyt suunnittelemaan tätä mallistoa. Mutta tsekataan. Kiva, koivupinta laatikossa, vähän erilainen spessumpi paketti. 50 kello, täältä löytyy pari pakettia. Löytyy. Kiitos, että olit asiakas ja takuu kolme vuotta. Se on itse asiassa aika harvinaista alle tonnin kelloissa, että saa kolme vuoden takuuta. Kiva juttu, arvostan. Ja täältä löytyy rannekkeen lyhennystyökalut. Eli kaksi pikku ruuvimeisseliä. Tämä on ihan ruuvikiinnitteinen puuranneke, puupalat ja lisäpaloja tulee täällä matkassa. Ja täältä löytyy tämä kello. Mä päädyin tähän, mä saan valita näistä kahdesta automaattikellosta kumman mä haluan tutustua, niin mä päädyin tähän kullansävyseen. Mulla itsellä ei ole kullansävyisiä kelloja kovinkaan paljon, ja musta se näyttää aika kivalta. Siellä on kotimaista koivua käytettynä kellotaulussa ja kotimaista koivua rannekkeessa. Tämä on tosiaan puuranneke, metallikläspi. Mielenkiintoista päästä tutustumaan, minkälainen kello on kyseessä. Nyt on kello unboxattuna ja aika kivan näköinen erinäköinen kellotaulu. Tosiaan tämmöinen täysmetallinen mulla tässä kullansävyisenä ja sitten löytyy tuolta tämmöinen aurinkokehä, minkä alta loistaa suomalainen koivu. Samaten kuin koivua käytetty tässä rannekkeessa. Ja yleensäkin tuo Aino aalto designi, niin se on nähtävillä tuolla Harri Koskisen suunnittelemassa kokonaisuudessa. Eli löytyy tuo aurinkokehä, mistä tuo koivu loistaa läpi. Ja sitten täällä kellon takana. Täältä löytyy askellusmuotoilu kellon kuoressa koneistona, tässä oli aika kova koneisto, eli Miotan 9000 sarja automaattikoneisto, premium koneisto, ja tykkää siitä, että on myös kullansävyisenä tässä kullaverissä kuoressa. Tuo kivan yksityiskohta, näyttää aika kivalta. Kellon tekniikka liittyy toinen kohta, mikä pitää mainita, on kellon lasi. Tässä on safiirilasi, eli ei tarvitse pelätä lasin naarmuuntumista. Ja mä luulen, että niin kuin tällä koneistolla, Miota 19 sarja automaattikoneisto ja safiirilasilla, niitä on varmaan tällä hetkellä kovin puukello, mitä tällä hetkellä markkinoilta löytyy. Mä tuun palaamaan tähän kelloon Pidemmällä videolla arvostelulla, kunhan tähän pääsee tutuksi, mutta tuota, tässä oli pikainen unboxaus, mielenkiintoinen kello ja erilainen kello. Moro!